Tässä mulla suoraan edessä ei ole yhtäkään semmoista aluetta. Eli mun pitäisi katsoa kartasta, että mistä mä löytäisin vyöryturvallisen alueen hiihtää tonne ylös. Jos meillä olisi tämmöinen tilanne, että ei ole vaihtoehto, että mun on pakko hiihtää just siitä maastoansan lävitteen. Mä oon Michelle Suni. Mä oon lumiturvallisuuskouluttaja, lumiteknikko ja eräopas, niin silloin tietää, että on yli 40 astetta. Mä opastan vapaalaskua ja sitten Suomessa täällä mä koulutan näitä lumiturvallisuuskoulutuksia. Kuuluu HUMP. Tämän kurssin tavoitteena on antaa nimenomaan retkeilijälle ja talvivaeltajalle tai kelkkailijalle työkaluja tunnistaa lumivyörymaastoa ja miten välttää sitä. Mutta semmoinen ihminen, joka ei tiedä näistä vaaroista, niin saattaisi tänne eksyä. Se tarkoittaa sitä, että siellä lumipeitteen välissä jossakin niistä se yksi kerros on tämmöinen heikko. Mä työskentelen sekä Suomen Lapissa että tuolla Etelä-Norjan vuorilla. Ja se kertoo siitä, että okei, että meillä on siellä lumipeitteessä vaikka tämmöinen tuiskulumen laatta, eli erilaisia laattoja. Ja täältä tulisikin vyöry alas, niin me jäätäis tänne loukkuun. Ja jos mä nyt haluaisin mennä tonne ylös, niin mun pitäisi löytää semmoinen paikka, joka olisi kaikkein turvallisinta mun tonne kiertää. Tässä mulla suoraan edessä ei ole yhtäkään semmoista aluetta, eli mun pitäisi katsoa kartasta, että mistä mä löytäisin vyöryturvallisen alueen hiihtää tonne ylös.